Vakuutukset kesäautoille, käyttöautoille, lapsille, kodille ja kaikille muulle tärkeälle osoitteesta pohjantähti.fi/Keski-Suomi. Nyt ollaan ajelemassa ihan ensimmäistä kertaa Suomessa tällaisella Citroen EC3. Tätähän me käytiin koeajamassa jo siellä Itävallassa. Nyt ollaan sitten päästy kotimaan koeajoihin, tai tämä on ensimmäinen auto, mikä Suomeen on tullut ihan tällä viikolla. Näitä ei ole vielä muita tullutkaan ilmeisesti kuin tämä yksi, että nyt toimittajat pääsee kokeilemaan tätä ihan ensimmäisenä. Ja tämähän on kyllä varmasti yksi tämän vuoden auto 2025 äänestykseen ennakkosuosikkeja väittäisin, koska tämä on tosi tärkeä auto, koska tämä on ensimmäinen näitä halvimman pään autoja. Nyt hinta on pikkusen yli 25 000 euroa tässä halvimmassa versiossa, jolla nyt ajetaan. Eli tämä on tämä EC3U-versio, eli karvalakkiversio. Että tähän ei oikeastaan kuulu mitään, eli edes radio, mutta nyt maahantuoja on viisaasti tuonut tähän näytille tällaisen, miten se internetradio toimii tässä puhelimessa. Eli täällä on puhelinäppi, sitten josta voidaan valita tämä internetradio, ja täältä voi sitten valita näitä internetradiokanavia. Ja tuossa äsken vähän kokeilin, niin kyllähän se ihan tuntuu toimiva ja kauko-ohjaus toimii sitten täältä ohjauspyörästä. Mutta kyllä tämä on nyt taas tosi tämmönen halvanoloinen auto, koska halpuudesta on kyse. Eli penkissä ei ole esimerkiksi korkeussäätöä. Tämä istuinosa on tosi lyhyt. Tämä on niinku mun puoleen reiteen asti. Ja ei oikeastaan minkäänlaista sivutukeakaan tässä ole. No sitten tässä ei oikeastaan kuin yksi näyttö, eli toi mikä on kuskin edessä tuolla. Se on kyllä hyvä, kun se on tuolla aika kaukana, niin silloin siihen on helppo tarkentaa katse, koska se ei ole ihan niin lähellä kuin perinteinen näyttö tossa. Manuaalinen ilmastointi, mutta löytyy kuitenkin ilmastointi. Eikä nyt enää nykyaikana ilman ilmastointia voisi autoa Suomessa myydäkään. Että aika askeettinen tää kyllä on. Mutta varmasti ne, jotka tämmöisen hankkii, niin hankkiikin kulkuneuvon ensisijaisesti. Uuden kulkuneuvon takuulla. Silloinhan tässä on kyllä siihen tarpeeseen vastataan. Ja kuitenkin täällä on aika kohtalaiset nämä sisätilat, että itsekin istuin silloin Itävallan koeajoreissulla tuolla takapenkillä muistaakseni jonkun matkaa, niin kyllä sinne mahtuu. Joo, ja nyt sitten joulukuussa näitä alkaa tulla ensimmäisiä asiakasautoja ja enemmän näitä koeajoautoikin, niin sitten varmaan ensi vuoden puolella päästään sitten koeajamaan todenteolla sitten tällainen EC3-kin. Moottorista kuuluu pieni ääni. Pieni siritys. Ei nyt välttämättä kuulu mikrofonille, mutta kyllä siellä pientä ääntä kuuluu. Mutta erittäin askeettinen on kyllä tämä U-versio. Eikä siinä mitään. Kaikki ei tarvi niitä kaikkia mahdollisia härpäkkeitä. Että kyllä tämä varmasti monen kotiin löytää tämmöinen auto. Ja tämä on kuitenkin ihan suht hyvän kokoinen sisätiloilta, että selvästi isompi kuin esimerkiksi meidän Seat Mii. Varsinkin tuolla takapenkillä, ja se näkyy kyllä. Joo, mä vähän yllättäen en ollut varautunut tämän koeajoon ollenkaan. Mulla oli sellainen 5 auton lista tehty valmiiksi, ja tää on nyt vähän bonusta sitten tää auto, niin mä en ole nyt valmistautunut teknisillä tiedoilla, mutta laitetaan ne sitten tuohon ruudulle sitten vaikka ihan näkyviin, niin voitte siitä katsella nämä tekniset speksit. Ja tää on nyt sitten U-versio tässä akkukoossa niin kuitenkin ihan kohtalainen, että sitten siitä tulee vielä se halvempikin versio, joka olisi sitten lähempänä 20 000 pienemmällä akulla. Siinä oli valot, pyyhkiöt on onneksi tässä ihan perinteisellä paikalla, että hallintalaitteet on hyvin perinteiset. Löytyy myös vakionopeussäädin sitten täältä ohjauspyörän puolesta. Tässä huomaa eron, vaikka ei nyt hirveästi tässäkään tätä voimaa ole, mutta eipäs pyörä sutassu kertaakaan, että jos vertaa nyt, miten sanoisi, ei-eurooppalaisiin merkkeihin, ei sellaisia ongelmia tässä. Tässä ei ole kyllä, että vetopito säilyy. Perusasiat on kunnossa. Nyt käydään vähän kävelemässä vielä tuossa auton ympärillä katsomassa.
Aika kuraseksi on jo mennyt, mutta tässä U-versiossa ei ole siis alumiinivanteita, vaan pölykapselit. Mikäs rengas koko on? 2055516. Tosiaan kyllä ihan asiallisen näköinen auto ulkoapäin. Melkein niin kuin ulkoapäin ei näytä niin askeettiselta kuin mitä sisällä tuntuu. Kurkataan tuonne takapenkille. No kyllä ne aika vaatimattomat on ne jalkatilat tuossa. Mun taakse ei kyllä mahtuisi kuin joku pieni lapsi istumaan. Jaha, vähän on jo kosteutta siellä valon sisällä. Mistä tää aukee? Aika syvä tää on tää takakontti. Katsotaan saadaanko kurkataanko vielä tonne alle. Oliko siellä vielä jotain tilaa? Siellä on vaan pyörän paikkausvehkeet ja vetolenkki. Joo, ja tässä U-versiossa selkänoja kääntyy vain yhdessä osassa sitten. Tää on kyllä hyvän näköinen auto. Joo, semmonen oli vielä, että 11 kilowatin lataus on sitten lisävaruste. Ja se maksaa 600 €, että jos semmoisen haluaa, niin se on sitten tilattava lisävarusteena. Jatketaan koeajoa. Näppärästi kyllä kääntyy. Mutta just kun ei ole käsinojaa, niin tässä eikä ole sivutukea penkissä, niin tää on vähän tämmöistä avointa toimintaa. Mutta ihan pirtsakasti tää kyllä kiihtyy. Mutta onks mun kengässä jotain vikaa? Pienellä viiveellä tulee toi teho. Löytyisiköhän täältä jotain kulutustietoja? Vai olisikohan se ollut täällä käyttöliittymässä? Okei, no se ei nyt taida tähän hätään löytyä. Tää ylinopeusvaroitin on ihan hereillä koko ajan. Hyvin toi kuulee kuinka kitkarenkaan lamelli aukeaa, kun vähän painaa kaasua, niin suhina lisääntyy. Ehkä sen alkujärkytyksen jälkeen, niin ei tää nyt sit kuitenkaan penkkiä ehkä toivoisi vähän paremmaksi. Ja tää ohjauspyörä on kyllä kuin jostain mikroautosta, sähkömikroautosta, mutta tarviiko se toisaalta olla nyt niin hieno ja pramea? Kyllähän tälläkin etupyörät kääntyy. Joo, hyvin lähtee, ei suudi turhia. Perusasiat on kunnossa. Mut nyt alkaa sitten tää EC3 koeajo ensityypit päättymään ja sitten varmasti ensi vuoden puolella päästään kokeilemaan tätä vähän pidemmälle koeajolle, kunhan saadaan vähän enemmän näitä autoja Suomeen, niin sit varmaan ensimmäiset asiakkaatkin saa niitä siinä vuodenvaihteen tienoilla, niin palataan sitten taas EC3-aiheeseen, mutta käyhän kommentoimassa, ootko tilannut auton, harkitsetko, voisiko tässä olla sulle sopiva auto U-versiona tai Maxina. Ja tosiaan U-versiossa nyt sitten mulle ehkä suurimmat tai meidän perheelle suurimmat puutteet oli se penkin lämmitin ja se on vielä epävarmaa, että saadaanko niitä nyt tähän ollenkaan. Ja sitten toi radio, mutta ehkä mä sanoisin, että toi radiohomma nyt kyllä sitten korjaantuu tolla, koska siihen voi hankkia sitten vaikka jonkun halvan puhelimen jollain liittymällä, että saa sen nettiradion toimii, jos rouva ei nyt jostain syystä vaikka haluaisi vaihtaa aina sitä omaa puhelinta siihen, niin siinä voisi olla kiinteästi joku vanha lousku. Ne penkin lämmittäjät, ne on edelleen aika paha juttu, että ehkä se ei nyt sitten onnistunut meidän perheessä tää Citroen EC3, mutta toivottavasti jollekin muille se käy, vaikka meille se ei käynytkään. Ja mielenkiinnolla odotan sitä pitkää koeajoa. Tietysti kiinnostaa, että miten tää nyt sitten latailee, pikalatausta ja millaista kulutusta on ja niitä nyt ei päästä vielä näkemään. Mutta käy kommentoimassa, tykkäämässä videosta ja tilaa kanava, jos on vielä tilannut ja palataan seuraavalla videolla. Pöi pöi!